Tää mikki on hyvin. Nytten kai me tehdään se toinen episode. Joo. No, aloitetaan. Tervetuloa LOL Swag tyypin elämään. That doesn't make sense. What? Wait, what? Mee stealth modeen, jos sä pystyt. Ah, joo, mä spoilasin sulle. Tässä on stealth mode. Aika hieno tyyppi. You shall not pass! I shall pass. Why? Because I want to. What do you want to? I don't know. Okay. Get a shield! Miks ne? Tässä on hitsiin paljon aseita. Miks mä en voi valta ne? No, mitä vaan. Joo. Well, no, I don't. Holy. More to Arthur. Where are they coming from? Oh, damn. Wait. Oh yeah, I'm in Dark Souls, baby. Tää on niinku Dark Souls, mutta ei niin vaikee. Well. What one? Ai jaa, toi. Kuinka se kuoli? Ihan kuva ja revoimu. Nyt mun pitää vaan mennä tappamaan ihmisiä mun bobilla. They all ready sauce. You stupid shit, Sue. Ha! Attack the immortals. Ah. Oh wait. I can use my bow. Come on, one hit. You don't increase the power of range shot by pressing and hold it. Yeah, pushing our camera. Now I look awesome. Tässä kohdassa me näytetään. Tässä näytetään toi stealth-juttu. Okei, mä kerron kaksi asiaa. Dockerilla on kaksi asetta, joilla sä voit stealthtaa. Yksi, Dagger. Kaksi, Feyblade. Feyblade. Mene stealth modeen! Mennään! Voidaan pari juttua. Controls. Niin, eiks mä laittanut? Ei. No shit!
Idiot. Okei, nyt mulla on Dagger. Se on ehkä... Niin, Feyblade on niinku sellainen... Kaksi asetta, jossa on niinku kaksi niinku terää. Ja se on todella siisti. Toi ei oo voinut tehdä 600 damagea. Venaa, mä keksin. Venaa, ensin mä ammun ton, sit mä stelttaan ton. Haha, mä oon aivan mahtava. Venaa, ensin mun pitää tulla. Come on! Et sä osaa! What do you want? Bitch. Mena, voiks ton luuttaa? Please, armor. No, nyt on loppikki. No, kun ne ei varmio. Incredible. I am your son. If you are my son, why don't you prove it? Täydellistä. Täydellistä. Kuole. Giant spider. Ja toi kuoli yhdestä. Jännää. Toi on tumme. Ja nyt mun pitää laittaa toi juttu nimeltä Groot Birdstuff. Joka on surkea. Itse se ihan hyvä se on. Burn them? Burn! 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 And burn! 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 And be shot. Oh, come on! Come on! Come on! Hey, come on! Älä hyökkää muhun, jos minä en ole kana! Come on! Mä yritän koko ajan tehdä näin. Miks mä tein tolle? Come on. Miks mä sanon come on niin paljon? Varmaan koska mun elämä on surkeeta. Mun pitää vaan hankkia toi. Kaksi lokkia. Minor healing potion. Mulla on yksi asia, sillä tässä pelissä jonkun takia, kun sä oot iso leveli, niin sä et löydä niin paljon minor healing potionilta. Ja täällä löytyy joka paikasta. Jopa hänen perseestä. No mä oon persuasion master.
Yeah. Ja sä voit paussaa ihan milloin vaan. Voinko mä käyttää jotakin hiljaa? What the fuck? Please. Miks mä sanoin please? Kun mä olisin vaan voinut sanoa you shit. Sue. Ja mä oon aika ärsyttävä tyyppi yleensä. Ei kiinnosta. Wow. 15. You are serious right now. Nää molemmat on mun parempia. Oh, shoes, man. They are like awesome. Mä oon avasana. Kukaan ei voita minua. Hiljaa. Haluut sä jotakin? Haluut sä? Joku, missä se tyyppi on? Mä asun tuolla. En kiinnosta. Wow. Wow. Onks tää joku haiseva niin paikka? Aika haiseva. Sen takia tossa on tuommoinen. La mojador. I am sneaking. I am not. I am sneaking. I am not. I'm not sneaking. You bitch. What's going on? Paussa vaan jos haluut. Mustache man! No! Wow. Okay. Quickly! Run! Run, Forrest! Run! Power Rangers! Sitten mä vaikka menen tänne. Sitten mä juoksen. Let's game. Alistair Tower. Go! Go! No shit. Mä oon tehnyt niin koko ajan. Siis kato kuinka hitaasti jos mä en mene. Stealth kill.
Miksi mä en saa yhtäänkään feittiä, kun mä tapan näitä stealth killillä? Sitten mä menen vähän sen lähelle. Ja kabum! Die. Die or get high. Se on mun motto. Die or get high. Hashtag high or get high. Follow me on Twitter. Yar. Toi tyyppi kuulosti piraatilta. Se oli vaan yar. Ei, mun ensimmäinen bostattu. Jos mä olisin mun tyypillä, mun oikealla tyypillä, niin mä varmaan tappaisin ton yhdellä. Oush, hiot. Mä oon nähnyt pahempia trolleja kuitenkin. Oo, näit sä. Die, and you die too. Oh, you ain't gonna win. My mana is low. Ei. Juokse. Ei, älä. Pumse. Oh. Mä oon paras. Come on. Oh, hiat. Okei, vielä yhden kerran. Okei, F. Look at this. Tää on paras kohta tässä pelissä. Ooh, damn. Oh, yeah. Toi oli todella hyvä. Mä lopetan heti, kun mä pääsen tästä pois. Okei, nyt kun me ollaan ulkona, mä varmaan levelaan ja sitten niinku lopetan tän videon tähän. Alkemia. Totta kai persuasion. Confirm. Mä haluan olla Finesse ja Might, mutta mä aloitan Mightilla aika paljon. Joten mä haipaan sanoen. Joku itseasiassa mä lisän tähän. Confirm. Quest. No sille. Nonswa! Kiitä sinua tämän videon katsomisesta. Ja kuten aina. Kiitos kun katsoitte. Ja heippa!